No mutta nyt on puhelimenne päässä tällä kertaa nähtävästi Suomesta tällä hetkellä Yhdysvalloissa ajava ja täälläkin podcastissa ainakin nimenä varmaan monille tuttu. Eli Joni Komulainen, oikein hyvää päivää. Hyvää päivää. Kiitoksia kutsusta. No, täällä on podcastissa seurattu hyvinkin tiiviisti teidän Amerikka-matkaa, mutta ennen kuin mennään siihen, niin onko sä nyt kotona Sonkajärvellä, missä päin maailmaa se oot tällä hetkellä? Nyt on Kempeleissä tässä kotosalla. Eilen tultiin tuo kaveri mukana sillä, niin eilen lennettiin tähän Suomeen. Nyt näillä näkymin vähän reilu viikko ollaan tässä. Sitten minä lähden takaisin. Okei, aika mahtavaa, että kerkeet välillä Suomenkin sieltä. Minkälainen kausi on ollut nyt tuolla Jenkeissä, ennen kuin päästään tarinaan, miten sinne on edes päästy? No pikkuhiljaa paremmin alkaa sujumaan. Siinä se alku meni vähän kaatuillessa ja muutenkin sekoillessa ja se on aika paljon erilaista kuin täällä, niin oikeastaan siinä totuuttelussa meni pitempään kuin itse ajattelin. Okei. Te lähditte siis Savolan Aapon kanssa 2 mieheen Amerikkaan. Aiotte ajaa koko sarjan. Sä oot kuskina, Aapo on sulla mekaanikkona. Mistä te olette saanut nämä pähkähulluideat? No sitä ihan ensimmäisen kerran ruvettiin pallottelemaan joskus 2-3 syksyllä. Aapohan oli silloin Topin kanssa siellä sen 1 kauden ja se on aika suplikki kaveri. Sai tosi paljon sieltä tuttuja itselleen ja sitten se jossain välissä vaan tuli ja se sanoi, että tuli puheeksi ja sitten sanoi, että jos on kiinnostusta, niin semmoinen voidaan porukalla järjestää. Mutta sitten oikeastaan nyt viime vuonna Ukkohallan kisan jälkeen mä sanoin Aapolle, että nyt alkaa riittämään täällä tämä touhu, että miten aletaanko järjestelemään matkaa sinne. Okei. No se startti siellä ei ole teillä ollut ehkä ihan se helpoin, että jos lähdetään ensimmäisenä etsimään autoa, sen jälkeen kärriä, ja jos nyt ihan oikein ymmärsin isäsi Komulaisen Jukan jutusta, että teidän ajokortit ei siis käy siellä alkuunkaan. Miten tämä reissu teille niin alkoi ylipäätään? No, lähdettiin sinne aika monen kysymysmerkin kanssa vielä ja ainut mikä oli varmaa, niin meillä oli kelekat ja kärri. Mm-hmm. Ja sitten tätä autoasiaa lähdettiin sinne selvittelemään. Ja tarkoitus oli, että olisi sieltä tuonut Suomeen, mutta sitten on mennyt sen verran hankalaksi täällä Suomen päässä, että ei saa tuotua. Tai saa tuotua, mutta ei saa rekisteriä. Mm. No sitten ruvettiin vuokrausta miettimään. Ja sitten saatiin ne vuokrauskuviot selviksi, niin sitten siellä oli pykälä, että ei saa millään muulla kuin Amerikan tai Kanadan ajokortilla vuokrattamista. No eipä se sitten autokouluun. Ja Ei juu. ensin oli tarkoitus, että Aapo ajaa vaan sen kortin. Mutta sitten siinä tuli, että jos on alle 25, niin ei saa peräkoukkua siihen autoon vuokrattua, niin sitten me mentiin molemmat. Mutta siis te olette käynyt Jenkeissä nyt autokoulun, ja teillä on nyt jo totta kai siis kortit taskussa tämän myötä. Minkälainen tämä autokoulu oli Jenkeissä, jos te olette niin oikeasti näinkin nopsaa autokoulu vetässyt läpi? Suomessa siihen menee vähän hetki aikaa. Joo, meillä siinä mulla taisi mennä, siitä kun täytin hakemuksen, niin siinä meni 23 tuntia ehkä, niin oli inssi ja teoriako ja nuo käytetty suhteellisen helposti se. Mä alkuun luultiin, että se on tosi hankala, kun ei ole, tai niin kuin ei asu siellä ja näin, mutta sitten Minnesotassa oli muuttunut
systeemi viime vuonna, että niin kun maahanmuuttajakin saa sen kortin helposti. Niin ei meillä sitten tarvinnut kuin teoriakoe ja ajokoe käydä. No nyt sulla on se niin jenkkiläinen ajokortti. Joo. Kuinka kauan se on voimassa siis ylipäätään? Olisikohan se 5 vuotta? Herra tuo aika. Se joutuu sitten uusin. Kyllä te olette sankareita, ei voi kyllä muuta sanoa, mutta no, te lähette sinne niinku ihan yhteistyökumppani niinku meiningille ja omalla kustannuksella ja muuta. No, minkälaista se elämä nyt on sitten tuolla Rapakan takana ollut tähän mennessä? No aika erilaista. Toki meillä pyörii siinä reenaamisen ja kelkan laiton ympärillä se arki aika lailla sille, että jos ei reenata, niin sitten remonttia. Aapo mulla nyt on hoitanut suurimman osan musta remontista. Mä en ole itse oikeastaan sotkeutunut siihen kelkan rassaukseen millään tavalla. Paremmin toimii sillä, että yksi mies hoitaa sen. Sitten tietenkin jos pyytää apua, niin menee kaveriksi, mutta muut. Siinä se urheillessa ja käläkkäillessä menee se arki. Miten teidät otettiin siis varikolla vastaan? 2 suomalaista miestä, toinen pohjoisesta, toinen Sonkajärveltä tyyppisesti tulee yhtäkkiä Railerin kanssa varikolle. Me tultiin ajaa kilpaa, niin miten jengi otti siellä vastaan? Kyllä ne vähän kierroon kahtoa, että onko tosi, että 2 pientä miestä Suomesta, että kyllä se näin on. Kiidon varaa saa rekkaa, kun käveltiin, niin sitten ukot kysyivät, että mille tiimille laitetaan laskut menemään, niin sitten Aapo sanoi sille, että ei kun tässä on meidän tiimi tässä kärjissä tällä hetkellä. Kahtovat toisiin, että on siinä Amerikan pokalu ihmeeseen. 2 pientä miestä menee, että ei muuta kuin, homma tulille ja tavaraa kärri. No siis te olette kalustanut kärristä lähtien kaikki. Minkälainen meininki teillä sillä varikolla nyt sitten on tällä hetkellä? siellä on hyvä meininki. Ja sitten niinku just nuo amerikkalaiset on tosi hyvin ottanut meidät silleen vastaan, että siellä saadaan jeesiä aika paljon. Ja sitten tosiaan kun Aapolla on paljon tuttuja siellä, niin hyvin otettu vastaan. Ja kärriin toki jouduttiin työkalut ja nuo laittamat. Se oli ollut kelkka käytössä, mutta sitten työkalut piti hankkia mitä tarvii. Mutta hyvä siellä on meininki. No tuossa aikaisemmin Pihla ja Akin kanssa puhuttiin nimenomaan siitä asumisesta siellä ja ravinnosta ja kaikesta muusta tämän podcastin ekassa jaksossa, niin miten se eroaa sun mielestä, niin kun, jos verrataan Suomeen tällä hetkellä, niin miltä se näyttää nykypäivänä? Miten te siellä niin asustelette? No meillä on vuokrattu siitä Elk Riveristä, se on niinku Minneapoliksen. Eli sen niinku Minnesotan pääkaupungista se joku puoli tuntia matkaa. Ja siinä on niinku reenirataa 10 minuutin päästä meidän kämpiltä ERX. Ja sitten meillä on vuokrattu oma kotitalo siitä ja me asutaan siellä niinku Aapo ja Topi ja minä. Ja Topi muutti meidän kanssa sinne nyt vuoden alusta ja asuu sitten niinku loppuun asti ennen kuin lähdetään pois. Ruokahan siellä on huomattavasti rasvasempaa kuin täällä Suomessa ja kyllä se ihan mielellään, kun tänne Suomeen lentää, niin ensimmäisenä käy lounaalla, jos se syö semmoisen kotiruuan, jos ei mene kämpille ja teen. Mutta kyllä sieltä kaupasta saa ostettua terveellisetkin ainekset ruoantekoon. Ruoka on kalliimpaa kuin Suomessa. Onko näin? Noin niin kuin kaupassa, joo. Okei. Aika mielenkiintoista. Kyllä saa puhtaasti syötyä, kun itse tekee. No Topi on teidän kanssa samassa mielessä olette kämppiksiä Jenkeissä, niin miten se yhteisöllä on sujunut? Onko te, niin kuin, asuuko esimerkiksi muita ulkkarikuskeja siinä lähellä tai jotain muuta? No siinä Elk Riverin alueella asuu näitä skandikuskeja, Harri, Emili ja Isoli, ja nuo asuu siinä, että meillä on mennyt arki ihan hyvin. Jos on huono päivä, niin ei puhuta mitään, jos on hyvä päivä, niin puhutaan. Vähintään aamulla aina morjestettaisiin vastaan käy.
Perussuomalainen tunnelma siis suomeksi Joo. sanottuna. Loistavaa. No sä oot nyt ihan täyspäiväinen ammattiurheilija käytännössä tällä hetkellä. Niin jos mennään vuosia vähän taaksepäin, mietitään niitä, sulla on kuitenkin tuolta niin kuin Pro-litestäkin SM-pronssia, nelospaikkaa, muuta tällaista, niin onko se niin kuin normaali elämän rytmi tai tällainen muuttunut nyt, kun joutuu panostaa silleen niin kuin oikeasti ja isosti? No me ollaan nyt tässä useampi vuosi mennyt silleen, että kun on kausiluontoista tuo työ, että toukokuussa, huhtikuun lopussa lähdetään töihin ja marraskuulta lopetetaan, että useampi vuosi on mennyt silleen, että talven sitten ollut kelekkahommilla, että ei hirveästi ole muuttunut nyt. Toki, että tuolla nyt ei sitten ole mitään muuta kuin se kelekkahomma ja mutta ei ihan älyttömästi ole muuttunut. Okei. Okay. Käykö se jotenkin tylsäksi? Ainakin muutamat Suomi-kuskit, ketkä siellä on käynyt, on sanonut välillä, että se on ihan helketin tylsää niin kuin vapaapäivinä käytännössä. No, kyllähän siellä tekemistä on. Ja sitten kuitenkin 3 suht virkeätä tapausta, että kyllä siellä tekemistä keksii. Ei aikakaan pitkäksi. Niin. Ja sitten kun asuu tuossa suht lähellä isoa kaupunkia ja muuta, niin kyllä siellä niinku kyllä sillä hommaa löytyy. On toki myös niitäkin päiviä, että ei jaksa lähteä mihinkään tai muuta, niin sitten vaan sillä kämpillä makoilla. Mutta No, sä ajat nyt täyden kauan siellä, ainakin näillä näkymiä suunnitelmissa. Minkälaisia muita ajosuunnitelmia on tähän kauteen? ajetaan vielä ne kisat, mitä on jäljellä, ja sitten heitetään pois, kun tullaan Okay. huhtikuun alussa. Ei lähdetä nyt täällä ajamaan mitään kisoja. Ja seuraava kysymykseni olisi ollutkin, kun Parikkala alkaa käytännössä silloin, kun tätä nauhoitetaan, niin huomenna, niin nähdäänkö Komulainen siellä? Ei nähdä. Okei. Okay. Onko se ihan niin kuin nyt tiedostettu päätös kuitenkin siinäkin mielessä, että ei tule vaan mitään loukkaantumisia tai tällaisia? No joo, on siinä sekin, että ei just halua loukata täällä itseäsi. Ja sitten onhan seuraillut tässä tätä touhua tällä, niin ei ihan älytöntä mielenkiintoa olekaan nyt. Okei. Okay. Ajetaan nyt siellä. Siellä saa ajaa ihan täysillä kilpaa sen 8 viikon loppua. Tarkoitus olisi päästä kuitenkin reenaamaan nyt ensi viikolla johonkin päin, että saa piettyä ajorytmiä rinne. No, sulla on ollut hyvä kausi heti starttiin, niin jos mietitään, tuossa jos katsotaan, niin kun sä oot tällä hetkellä sporttiluokan 8, onneksi olkoon ensimmäistä podiumipaikasta myöskin viime viikon loppuna, todella hyvän näköistä ajamista ollut tähän asti, niin omin sanoin, miten sun kausi on tähän mennessä mennyt? Ylä- ja alamäki. Se Arvowoodin ensimmäinen viikonloppu, se meni oikeastaan kolaroidessa siellä. Oliko mulla 4 vai 5 kertaa jonkunnäköinen kolari tai lähinnä lähtökolareita. Siinä oli Aapollakin ihan tosissaan töitä, kun se vaihteli osia kelekkaan. Se meni ehkä vähän harjoitellessa se viikonloppu. Sitten Canterbury Parkissa se seuraava kisa. Siellä sitten sai jo vähän enemmän semmoista rentoutta siihen ajamiseen. Ja sitten siellä oli finaalissa 4. perjantaina. Että sai sitten myös vähän niin kuin itsevarmuuttakin siihen touhuun, että on mahdollisuuksia vaikka pärjätäkin. Viime viikonloppuna tosiaan sitten perjantaina oli podiumilla 3. Siinä pitkä aikaa ajoin 2, mutta sitten tuli vähän hölmöiltyä siinä ja oikeastaan koko erää ajettiin ihan peräkanaa, niin sitten pikku virhe siinä ja pääsi kamu ohi. Mutta pääasia, että sai nyt edes podiumia ajettua. No joo, todellakin onhan todella ihan makeata, että niinku ensimmäinen
No sä oot käynyt aikaisemminkin itse asiassa, eikö sä käynyt viime vuonna yhden kisan ajamassa Jenkeissä jo? Ei, kun se oli Oliko se 23? 22 ehkä. Joo, Silloin kävin siellä Green Mountainin kanssa ajamassa 2 viikolla. joo. Siitä nyt ei jäänyt lähinnä kuin muistamaan. Ei tullut niinku samanlaisia fiiliksiä uudestaan nyt, kun menitte takaisin tonne, että niinku, tällehän tämä meneekin. Joo, silloinhan oli ajettu Artikkelillä pelkästään kilpaa ja mä kerkesin Oulutsunessa pikkusen testata kaverin kelekköä ja sinne mentiin suoraan kisoihin, harjoitukset 2 kierrosta. Niin se ei, siinä yhdessä viikonlopussa on aika hankala päästä Sinuiksen kanssa, se on kuitenkin todella paljon erilaista. Tai niinku rata on niin paljon erilainen kuin mitä täällä ajetaan. Mitkä ne suurimmat erot on, jos rata on yksi, että kun sanoit, että sä tykkäät ajaa kuitenkin sen Jenkeissä, ja sitten paljon puhutaan, että se vauhtiero, kaikki muut tällaiset on ihan erilaisia verrattuna Suomeen, niin mitkä ne suurimmat erot sun mielestä on? No siellä on enemmän semmoista niinku rytmipattia se, että siellä ei ajeta niinku patiharjalla niinku täällä yritetään. Ja sitten se pattimuoto on siellä semmoinen kolmiomainen verrattuna mitä täällä, ne on semmoisia tosi tasaisia. Ja sitten tosi paljon luokkia. Ne radat menee, ainakin meillä, niin ne on menneet tosi äkkiä niin huonoon kuntoon, että sinne tulee sitten tosia vaarallisia paikkoja pattisuurille ja muuta. Niin se on ehkä huomattavasti teknisempää on se, Okay. niin kuin sanotaan profiilisia. Onko se niinku aggressiivisempaa ehkä jotenkin? Joo. Siitä on paljon niinku kuullut, mitä on jutellut juuri niiden kuskien kanssa, ketkä on käynyt Jenkeissä ajamassa, että se on aika aggressiivista se meinki. Siinähän otetaan kuitenkin kontaktiakin, niin no, Suomessa vähän vähemmän ehkä loppuviimein, mutta koetko sä nyt niinku sporttiluokassa, että siinä otettaisiin kuitenkin ihan kontaktia, onko se rohkeampaa jopa se ajaminen? Joo, kyllä se, ja sporttiluokka nimenomaan on. Se on vähän semmoinen jokkisluokka siellä, että siellä kyllä otetaan. Ja nyt sitten itsellä oli just niin kuin ensimmäisissä kisoissa se ongelma, että kun täällä ei ole tottunut siihen kontaktin ja sitten siellä pitää ottaa kontaktia, jos haluat niin kuin päästä ohi. Se on tosi tasainen se sporttiluokka niin kuin vauhdiltaan. Ja sitten niin kuin tuolla Deadwoodissa esimerkiksi se alkoi mennä aika lailla yksilinjaiseksi. Niin sitten on vaan pakko antaa olkatappia siihen, että ainakin kertoo, että täältä muuten tullaan kohta. Että mullakin kelekat on jo sen näköiset 3 viikonlopun jälkeen, että on siinä osumaa otettu. Aivan varmasti. Miten ei varmaan niinku paikallisella jenkki-sportluokalla ei ole ihan hirveästi tekoa suomalaiseen sporttiluokkaan. Ei. Että se tasoero on niinku todella huima. On, joo. Kyllä mä pidän, että meilläkin tältä Suomesta niin pro-luokasta aika moni on juurikin sitä sportin. Toki kun ne on ajanut koko ikänsä siellä, niin ne on tottuneempia enemmän siihen tyyliin, mitä siellä on, mutta kyllä siellä on kova taso sportissa. Onko siinä nyt niinku näköpiirissä mahdollisesti 26 vuonna seuraavaa kautta muuta? Skauttaillaanko siellä? Minkälainen keskustelu siellä on käynyt nyt? Sulla on kuitenkin podiumipaikkoja ja hyviä näyttöjä alla. Ei ole minkäännäköisiä suunnitelmia vielä. Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että ehkä 1,5 viikon päästä on menossa takaisin. Ehkä. Kun ei osaa suunnitella vielä viikkoa pitemmälle, niin ei tässä vielä ensi talvestakaan hirveätä suunnitelmia ole. Ajetaan nyt tämä kausi alta pois ja koitetaan pysyä ehjänä ja saa hyviä tuloksia. Just näin. Hei, mä kiitän tosi paljon, Joni, että kerkesit
messiin ja toivottavasti kerätään jutella vielä uudestaan tämän kauan aikanakin tuossa jossain välissä. Tiedän, että yhteydet ei ole ehkä mitkään parhaat ainakaan sinne Yhdysvaltoihin, niin toivottavasti kerätään vähän jutella, mutta loppuun kerro kotimaisille faneille ja muille terveisiä. Kiitoksia kaikille, jotka katsoo liveä ja laittaa viestiä ja tulee älyttömästi, niin kiitoksia kaikille, jotka jaksaa tsempata.